Timo sitä vaan piilas. Siinä koira. Kerro. Pussi! Ekan laki. Eikö mitään vanha tuosta auta? Puruotteilla, rauhallisilla puruotteilla toimiva koira, jota ohjataan hyvin korrektisti, mutta koiran ohjattavuus pitäisi olla vielä paremmalla tasolla, että sillä on ongelmia näissä siirtymisissä ja sivukuljetuksissa. Avustajan etsiminen risteille, niin tässä koira menee hyvin määrätietoisesti. Kiertää piilossa on erinomainen. Vartiointi ja haukkuminen. Voidaan aloittaa heti vartioinnin ja haukkumisen. Siinä loppuvaiheessa niin hiukan pätkii se
että se osaisi olla keskittyneempi vielä siinä vartioinnissa. Suoritus erittäin hyvä. Avustajan pakoyritys tässä, koira saa hyvän otteen pitää ja sillä on irrotus kunnossa. Se on erinomainen hyökkäyksen torjunta vartiointivaiheessa. Myöskin tässä koira ottaa hyvän otteen, pitää rauhallisesti ja ei kuormitu kuormituksesta. Erinomainen selkäkuljetus. Tässä koira ohjaajan pitäisi pitää parempi etäisyys. Se on erittäin hyvä, mutta koira on kuitenkin tässä ohjattavissa. Hyökkäys koiraa kohti selkäkuljetuksessa, niin koira